Ilkka tässä moi! Haluatko sä oppia luomaan sun unelmien parisuhteen mielenhallinnan voimalla? Mä kutsun sut mukaan ensi viikon tiistaina pidettävään visualisointiharjoitukseen, jossa mun johdolla sä kuvittelet sun unelmien parisuhdetilanteen. Jos sä haluat tuntea enemmän yhteyttä ja onnea siellä arjen keskellä tai parantaa sun parisuhdetta, niin tästä harjoituksesta on varmasti sulle hyötyä. Ja ei hätää, jos et sä ole vielä parisuhteessa, niin tämän harjoituksen avulla sä voit kuvitella sun unelmien parisuhteen ja päästä kohti sitä. Mä oon valmentanut ihmisiä mielenhallinnan, itsensä johtamiseen ja NLPn parissa jo yli 10 vuotta. Ja mä edelleen ihmettelen sitä, että kuinka suuri voima meidän mielessä piilee ja mitä kaikkea me pystytään tekemään, kun me otetaan oikeasti kunnolla se oma mieli käyttöön ja koko sen potentiaali. Kun sä pystyt visualisoimaan sun mielessä sun unelmien parisuhteen tai parisuhdetilanteen, sen toteutuminen on myöskin paljon todennäköisempää. Klikkaa siis itsesi mukaan just nyt heti ensi viikon maksuttomaan visualisointiharjoitukseen ja opi luomaan sun unelmien parisuhde. Nähdään siellä!